Vikasietotila on kuulijoiden tukema podcast. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus maksaa meille tämän ohjelman tekemisestä, niin se turvaa tämän jatkuuden ja on ihanaa. Saat siitä vastineeksi kaikkea kivaa, kuten chattailumahdollisuuksia, hieman sisältöekstraa ja ehkä tarroja, jos pääset sopivalle tasolle. Siis mene meidän kotisivuille vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet, miten saadaan homman toimimaan. Samalla pääset tosiaan myös eroon näistä mainoksista. Istuin tuolilla puolitoista tuntia. Tuli valoa, pehmeyttä, rauhaa. Kun nousin, olin Olin kyllä iloisella mielellä. nousessani, Mutta onko, onko taskossasi meditaatio vai oletko vain iloisella mielellä? Vikasietotila tässä. Ohjelma, joka on yhtä ilmaista kuin kalja, jos kysytään noilta open source-tyypeiltä. Mikäli et ymmärtänyt tätä vitsiä, niin ei se mitään ei kukaan muukaan. Tervetuloa kuuntelemaan. Studioomme ovat kauniisti asettautuneet tällä viikolla, kuten aina. V-aukkoisessa svetarissaan Panu Räty, Moi. Sekä aukkoisessa svetarissaan Kari Haakana. Moi. En tiedä, käyttääkö kukaan enää svetarisanaa muuten kuin minä, oli Sulopuisto. Hauskaa, että pääditte kuuntelemaan meitä. Ruutupaidassasi. Olisin voinut pukeutua norjalaiseen villapaitaan, mutta se on liian kuuma. Siis sekä sanan molemmissa merkityksissä. <tos> <tos> Tässä jaksossa puhumme kuulijan kysymyksestä nousseesta aiheesta. Nimittäin eräs innokas kuulija kysyi, että onko open source eli vapaan lähdekoodin ohjelmisto tai avoimet ohjelmistot, ja nämähän ei ole itse asiassa kaksi samaa asiaa, mutta ei nyt puhuta siihen. Mutta siis kuitenkin ohjelmat, joista ei tarvitse maksaa, jotka voi kopioida itselleen, joita voi käyttää ilmaiseksi, joita voi muokata ilmaiseksi, niin Onko se niiden ilmaisuus tietyllä tavalla illuusio? Tai hänen sanamuotonsa oli suunnilleen, että onko se niinku syystä ilmaisia, koska joutuu tunkkaamaan sen 7000 tuntia, että ne hommat saa toimimaan. Mä sanon ei tähän ensin, että on. Mä sanon tähän ensin, että on. Ja lopun ohjelmaajan Panu voisitte puhua on. siitä, että miksi näin muka ei olisi. Näin ei todellakaan ole. Mä luulen, että tuo on hieman vanhahtava mielikuva avoimen lähdekoodin ohjelmista ja perustuu tunnekokemukseen, tunnekokemuksien vääristämiin faktoihin Kielätkö tai sinä vain väärin faktoihin. Ei Tosiasiassa... Eli siis, eikö sulle ole ikinä käynyt niin, että, että sä oot tapella? Ei koskaan. Tätä tää tulee olemaan. Koko tämä ohjelma tulee olemaan tätä. tätä. Koskaan ei ole käynyt näin. Okei, okei. Mutta siis n nyt sä saat ihan rauhassa esittää siis puolustuspuheenvuoro. Eli selitäpä nyt, että minkä takia mukaan ei ole niin, mä myönnän, että todistustaakanhan pitäisi olla sillä, joka esittää väitteen, mutta mennään nyt toisinpäin. Siis, minkä takia mukaan ei ole niin, että monet vapaan ohjelmiston ohjelmat on aika niinku työläitä saada toimimaan kunnolla? Mä luulen, että toi on oikeasti semmoinen hieman vanhahtava näkökulma tuohon, koska mä itsekin muistan sen, ne ajat, jolloin niin kun avoimen lähdekoodin softat olivat usein hieman, sanotaanko kauniisti hieman epävakaita. Tai niissä oli pieniä käyttöliittymään liittyviä, sanotaanko kupruja. Eli hiiri ei toiminut. Mutta mutta tänä päivänä, se, tänä päivänä se tilanne on hyvin toinen. Että mun oma kokemus on, niin kun, jos mä vertaan vaikkapa sovelluksiin Windowsissa, erilaisissa OS versioissa tai niin ylipäänsä Macin käyttöjärjestelmissä, niin on se, että ne ovat melkeinpä niin epävakaampia kuin sovellukset, joita niin kuin käytän koneissa, jotka pyrittävät Linuxia. Okei, nyt, nyt tä, tämä nyt vaatii niin kuin aika monta miljoonaa veitsen iskua, semmoista kirurgin skalpelin tuohon, mitä sä sanoit. Mutta niin kuin mun mielestä tehdään ensinnäkin yksi tärkeä erottelu heti alkuun, eli siis sä puhut vakaudesta. Mä en kiistä, etteikö niin kuin vapaa softa voisi olla hyvinkin vakaata, siis se toimii luotettavasti, mutta sen tunkkaaminen toimivaan kuntoon voi kestää tosi pitkään. Riippuu sovelluksesta, että jos sä asennat sen sovelluksen vaikkapa Mäkkiin, niin sehän asennetaan täysin samalla tavalla kuin mitä tahansa Mac-sovellus – jos ei nyt puhuta suoraan niin kuin, tota App Storesta imastavista. Tosin niitä on niin myös App Storessa näitä avoimen lähdekoodin softia käsittääkseni. Mutta ei siinä ole mitään, että niin tavallaan sä siirrät sen, siirrät sen ohjelmakuvakkeen siinä mäkissä, sinne ohjelmat niin ja sit se, ja sen mut jälkeen, Mutta sittenhän se, se säätö vasta toimii. alkaa. No, sen jälkeen se toimii siinä, missä mikä tahansa muu. No, Mutta se, mielestä... se riippuu tietenkin, niin kuin mehän ei tällä tavalla voi puhua tällä tavalla, jos me puhutaan tällä tavalla yleisesti, että toimivatko ne vai eivätkö ne toimi, niin sehän on niin kuin täysin hassu ja käsittämätön asetelma, että jotkut toimivat paremmin kuin toiset. Ja ylipäätään näin. kauhean huonosti toimii. Toiset toimii paremmin kuin toiset. <laughs> no okei, okay, siis joo, mä, mä olen nyt valmis tietenkin heti myöntämään sen, että esimerkiksi palvelin puolella ne toimii tosi hyvin. Mulla itse on muutama Linux, jossa pyörii niin käytännössä pelkästään vapaata softaa, että siellä on just niin ja siihen liittyvää tietokantapalvelinta ja, ja sähköpostipalvelua ja muuta, ja ne rullaa oikein hyvin. Tosin Siinä mä oon käyttänyt kyllä oikeasti mm. aika monta tuntia niiden säätämiseen, enkä mä oon ihan varma, että tiedänkö mä, niin kuin, että mitä ihmettä mä oikeasti tein koska kerran esimerkiksi oikeasti puras semmoinen homma, että tuli niin kuin iso versiopäivitys johonkin juttuun, joka muutti muistaakseni postipalvelimen konfitiedostoa sillä tavalla, että hän ei enää toiminut sen jälkeen. Mutta nyt siirrymme tavallaan puhumaan hyvin monimutkaista järjestelmistä, jos puin äsken jostain loppukäyttäjän yksittäistä sovelluksista. Mutta tietenkin niin kuin Linuxia, Linuxin erilaiset versiot on niin todella käytettyjä niin verkossa. Kari rakastaa Google Docsia, niin käyttää sitä jatkuvasti joka asiaan. Ja saamme kuulla näitä Karin palopuita Google Docsista jokaisella nauhoituksemme tauolla. Mutta Googlehan käyttää siis Mun käsittääkseni produktiopalvelimissaan missä on nimenomaan niin Linux ja Debi, niin riisuttua Debiania. Niin, esiripun Et, takana. Niin, esiripun takana jyllää Linux. Tuo on. niin kuin, Kari, että, Kari, että, olet, että Ford Kari. Escortissa käytetään niin kuin metallia. So fucking what? Kari, olet Linux-käyttäjä. Myönnässä. No, siis voi, ol, voi olla, että käytän Neptunusta. Tai itse asiassa Uranusta, jos halutaan olla ihan täsmällisiä. Mutta ei ei silloin niin mitään merkitystä, koska emme, emme näe sitä. Niin, siis tässä mun mielestä niin kuin nyt on tämmöinen ero, että tosiaan kuin palvelin puolella pyörivät softat, semmoset, joissa ideanakin on, että, että ne konfataan niin kuin kerran tai harvakseltaan, ja ne palvelee monta ihmistä, ja ne toimii pitkään. Joten on tavallaan järkevää, että mä käytän vaikka puolikkaan työpäin jonkun systeemin opettelemiseen, jossa sitten niin monta vuotta ruksuttaa sillä. Se on ihan fine. Mutta sitten taas, jos miettii tällaista, mulla on pöytätietokone, sitten mulla on joku niinku ongelma, minkä haluan ratkaista. Mä ensin sanoin, että laittaa MP3-tiedostoihin id 3 tekee, mutta se on liian yksinkertainen, mutta jotain vaikka niinku just äänenkäsittelyä. Ja sitten niinku mietin, että lähdenkö hakemaan tähän tota open source-ratkaisua eli ohjelmaa vai ostanko sovelluskaupasta jotain, joka maksaa ehkä sanotaan vaikka parikymppiä. Voi maksaa monta satastakin, ei siinä mitään, mutta niin, niin, mä väitän, että tässä tapauksessa kyllä todennäköisesti vähemmällä pääsee, jos itse ostaa sen parinkypin kaupallisen sovelluksen. Koska siinä säästää aikaa. Ennen kaikkea, siis kaikkein niiden kyse on siitä, että säästää aikaa. On tosi monia asioita, jotka ikään kuin teknisesti ottaen saat onnistumaan avoimen lähdekoodin ohjelmilla, mutta se niinku vaatii vain hikeä ja ja välttämättä aina se ei toimi, kyse ei ole bukeista, mutta niinku räjättyneestä toiminnallisuudesta. Ja no itse, on... itse pidän tuota kyllä vanhahtavana näkökulmana, koska monet, se voi olla, että on tietenkin, niin kuin meillä on niin erikoisalueet, äänenkäsittelysoftat, joissa voi olla tämmöisiä niin tavallaan tapauskohtaisia No ei tämä voi eroja. olla, vaan on. No, joissa on tiettyjä mm. eroja, mutta meillä on myös paljon softia, jotka on niin kuin tavallaan toiminnallisuudellaan täysin identtisiä niiden kaupallisten tuotteiden kanssa sillä kokemuksella, mitä minulla on. Ja, ja Linux-käyttäjä Kari sieltä nurkasta. Näin. Laajalla ystäväpiirillä, niin että avoimen lähdekoodin nimenomaan asennettava ohjelmista, tai että jos se käyttäjä ryhtyy sellaista käyttämään, niin siihen liittyy enemmän kuin ei – ideologinen valinta. Siis siitä, että haluan käyttää avoimen lähdekoodin ohjelmaa, se, se vaatii tietoisuutta ensinnäkin niistä vaihtoehdosta ja se vaatii aktiivista ikään kuin nojaamista siihen suuntaan, että haluan käyttää tällaista. Mä en tarkoita tällä sitä, että etteikö kaupallisen ohjelman käyttöön liittyisi ideologista valintaa, mutta se on jotenkin enemmän piilossa se ideologinen valinta tai se on ikään kuin implisiittisesti rakennettu koko siihen tapaan, jolla me käytetään ohjelmia ja jolla me käytetään tietotekniikkaa. Niin siis mä ajattelen ainakin niin, että, että jos niin kun tiedän, että haluan käyttää nimenomaan vapaata ohjelmistoa, että ei pelkästään, että haen siis ilmastashosta, mm. niin on varmaan niin valmiimpi hyväksymään, että siihen liittyy jotain tämmöisiä. Josta yksi saattaa olla se, että se on vähän hankalampi. Se toimii ehkä hyvin, mutta siis vaatii enemmän aikaa. Ja mulla on myöskin niinku kykyjä, siis niinku mulla on halu, mutta mulla on myös kyky tehdä sitä tunkkausta. Ö, oli se tunkkaus niinku oikeastaan minkä tasosta tahansa. Niin, mutta kaikki ohjelmat niistä eivät vaadi sitä tunkkausta, tätä haluan korostaa. Okei, okay, mä, mä oon valmis myöntämään toisenkin pointin, eli ton, että on olemassa monia isoja ja suosittuja avoimen lähdekoodin ohjelmia, jotka toimii tosi hyvin. Ja sitten siitä seuraa se, että kun ne ohjelmat on esimerkiksi semmoisiin tarpeisiin kuin nettiselaimeksi, Firefox tai just siis toimisto LibreOffice, sähköposti ehkä, niin siinähän tulee sitten semmoisen tavanomaisen käyttäjän ikään kuin tietokoneen ääressä vietetystä ajasta valtaosa jo katettua. Eli että niin kun käyttää kourallista ohjelmaa puolentusinaa mitä ikinä, niin hyvin todennäköisesti löytyy niihin yleisimpiin käyttötarkoituksiin just vapaalta puolelta softaa ja ne toimii oikein hyvin. Se ongelma onkin siinä, että kun mennään näiden suosituimpien projektien ulkopuolelle, koska mun perusväite on, että ikään kuin käyttäjän ja ohjelmiston tekijän välinen suhde tai sopimus on erilainen vapaassa softassa ja sitten semmoisessa, josta maksetaan. Eli okei, okay, otetaan tämmöinen... Mitä niin, sä tarkoitat? No siis mä tarkoitan sitä, mitä että... tarkoitat. Mä tarkoitan sitä, että tuolta firmapuoleltahan tiedetään se semmoinen niin kitinä siitä, että kaikki yritysohjelmistot on ihan kamalia. Koska siinä vaiheessa, kun ollaan maksettu softafirmalle jostain tuotteesta, niin senpä jälkeen ei asiakas oikein voi tehdä juuri mitään. Että sitten se on hirveätä soopaa ja sen kanssa mennään. Mutta taas kuluttajapuolella, kun yleensä on aina se vaara, että kuluttaja voi vaihtaa toiseen ohjelmistoon, niin vaikka mä maksasin vain kerran jostain tuotteesta... Niin yleensä se ohjelmiston kehittäjä ja myyjä haluaa, että mä maksaisin sille toisenkin kerran, joten sillä on siis ihan niin tämmöinen todella tylsä taloustieteellinen insentiivi, siis kannuste, että se haluaa parantaa sitä softaa, jotta se saisi myytyä sen mulle uudestaan. Mutta tätä ei ole siellä vapaana. Mutta kuinka puolella. nopeasti sä odotat, että Microsoftilla reagoidaan sun toiveeseesi parantaa heidän softaansa, kun sä laitat sinne meiliä? No en mä oo tekin <coughs> mitään vastaa. <coughs> Perinteisesti niin avoimen koodin puolella sanotaan, että ihmiset ohjelmoivat sellaisia ohjelmia, jotka ratkaisevat niillä itsellään olevan ongelman. Ja sitten sit niin ne jakaa sen muille, ja on tosi kiva, jos se ratkaisee myös jonkun toisen ongelman. Mutta et eihän niillä ole niin mitään erityistä motivaatiota, että et sitten niin joku käyttäjä kirjoittaa, että hei, aloin käyttää ohjelmaa ja se toimii ihanasti ongelmaan A1. Minulla on myös rinnakkainen ongelma A2, joka ei nyt vielä toimi. Että voisitko tehdä asialle jotain? Ja jos kehittäjä itse ei niinku jos hänellä ei ole sitä ongelmaa A2 omassa elämässä, niin miksi se niin, kuin, mitä niin Nyt tavallaan sen niin kuin, mikroskooppiselle tasolle, että sä vertaat yksittäistä käyttäjää ja yksittäistä Linux-kehittäjää niin, no, nimenomaan... johonkin niin kuin, suureen yritykseen. Ei, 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 kannatta... ei, vaan, nimenomaan niin kuin yksittäisen. Siis mä vertaan nimenomaan yhden tai muutaman ihmisen kaupallista, siis softaa myyvää firmaa, niin kuin yhden tai muutaman ihmisen open source-hankkeeseen. Mutta hyvin usein näiden yksittäisten ihmistenkin johtamis open source-hankkeessa on ikään kuin ympärillä tavallaan ke muita kehittäjiä. Hyvin usein mai As. Ihan varmasti, jos rupeat plottaamaan lukumäärään, ei taatusti ole valtaosassa. Väitän, että valtaosassa no, on yksi kehittäjä ja luultavasti myös yksi tai nolla äh, käyttäjää. No, joo, jos sä katsot jotain Kidabin niin kuin pienimpiä, mutta jos sä katsot sieltä Kidabista niin niitä hankkeita, joissa on... Niin Laajemmin, niin, laajemmin. jos katsoo isoimpia hankkeita, niin niissä on no, tosi no, paljon no, osallistujia. Ei, mutta usein, usein iso niin on niin, tavallaan... Niin Ei tos... ole usein. Mä en ymmärrä, miten sä voit väittää, että usein on. Nimenomaan. Usein on. missä on paljon porukkaa, mutta eihän niin automaattisesti ei kaikista open source-hankkeista tule suosittaa. Siis Enemmän siellä on niitä, jotka on hylätty, tai jäänyt kesken, jotka niin savuavat rauniot Äm, vaan jossain, no, mutta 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 semmoset, mutta, aktiivisessa käytössä laajalla sama pätee, sama pätee kaupallisiin tuotteisiin, että tuotteet jää myös käytöstä koko ajan, että niitä vanhentuneita, romuttuneita hankkeita. Nyt, tot, totta kai siellä on semmoisia, niin että voi olla, että mullakin on muutamia ostettuja ohjelmia, joista mua harmittaa, että ne ei vaikka toimi yli enää uudemmassa käyttiksessä tai vaihtoehtoisesti, että mm, juuri jos näin. mä päivittäisin käyttiksi, mun olisi pakko ostaa uudestaan. Mutta kuulit, Kari. Mm -hmm. Mutta mut mä väitän, Nä, että, siihen. että, jos sä mietit, <laughs> kiitos Kari, tuesta. No, Ole hyvä. Mä, jotenkin, mä, luulin, että I thought you had my back, man. Niin, mutta internetistä löytyy juuri kiinnostava sivusto, jossa kerrotaan Berliinin Morenstrassen metron. Siis sä oikeasti luet jotain. Marvori... Sä luet saksalaisesta. Natsiarkkitehtuuri. No Keskellä nauhoitusta. Vika, vika sietotilaa. <laughs> Tietokoneita ja natsiarkkitehtuuri. Ja siinä <laughs> meidän mainoslause. Se mitä mä olin sanomassa oli, että, kaupallisella puolella siis, jos mä myyn ohjelmistoja, niin silloin julkaisemisen kynnys on korkeammalla kuin jos mä teen vapaan lähdekodiohjelmista. Mä voin siis julkaista jonkun ihan kamalan ritsaviritelmän, joka toimii niin kuin täsmälleen kerran vuodessa ja sitten julkaista se vaikka GitHubissa. Ja sitten se toimii jollain käyttäjälle kiva, se valittaa, että se ei toimi, niin so what, en mä ole tehnyt sitä, sitä varten. Jos mä laitan taas jonkun vaikka edes viiden euron tai viiden dollarin ohjelmiston, niin mä puhun ennen kaikkea niin tietokoneelle asennettavista ja ladattavista ohjelmista, kännykkähommat ja tilaushommat on, on vielä oma maailmansa siinä, niin kyllä silloin rima on sillä tavalla korkeammat ihan mitä tahansa sopaa ei kehtaa julkaista, koska ei kukaan maksa siitä edes sitä vitosta. Mun ja mielestä, mun... oli toi on sun, sun ongelma kyllä. Niin kuin kaikenlaista kakkaa julkaistaan ja, ja siitä pyydetään niin kuin hintaa. Ei, ei, ei mun mielestä voi suoraan päätellä, että tota hinta korreloi laatuun, mutta sen voi sanoa, että hinta tai on vaikea olla antamatta tukea käyttäjille, mikäli siitä pyytää hintaa. Mä haluaisin tässä Pinboard-kirjamerkkipalvelun ylläpitäjää, joka on nauraskellut sitä. Siis se on hyvä, hän on päätynyt muun mm. muassa ostamaan entisen Deliciousin, joka siis oli Jahulla, joka oli tämmöinen kaupallinen, tai siis anteeksi, kaupallisen firman pyörittämä samaan tarpeeseen toimiva kirjamerkkipalvelu. Mutta siis se Pinboardin perustaja on sanonut sitä, että jos haluat rakentaa bisneksen, joka pysyy toiminnassa, niin tässä vallankumouksen idea, pyydä käyttäjältä siitä rahaa koska ilmaisissa malleissa on niin se ongelma, tämä ei koske jälleen softajakelua, se koskee niin webipalveluita Kustannukset nousee, tulee niin lisää käyttäjiä, jokainen käyttäjä haluaa vähän jotain ja sä oot edelleen vaan yhtenä devaina siellä toisessa päässä. Et saa niin upside ei millään tavalla nouse, ja sitten downside taas koko ajan kasvaa. Versus, että jos siitä pyytää rahaa, niin sitten niin ainakin mä voin yrittää lohkaista aikaa siihen, että tuota tuli parannusehdotus, toteutanpa sen. Kyllä sillä rahalla on niin kuin, jotain väliä. On, ja on, edelleen... on, on, mutta myös maineella on väliä tämmöisellä niin kuin, tavallaan intohimolla suhteessa siihen Mene projektiin. sinä maineella ostamaan <laughs> kuule ruisleipää <laughs> ja margariinia Mut, mä, mä, oletan, että tämä niin kuin tulee, kun tämä skene kasvaa yhä enemmän niin kuin näiden, nimenomaan tämän niin kuin institutionaalisten käyttäjien vuoksi. Koska siitä on niin paljon hyötyä, että kustannukset on paljon pienempiä tämmöisen avoimen niin kuin, lähdekoodin tavan niiden niin keksinnöt, mitä siinä on tehty, niin, niin kuin, siirtyy kehittäjältä ja niin kuin, yhteisöltä ja organisaatiolta toisella aika liukkaasti, että siinä ei estä nämä niin kuin, yritysten väristä rajat. Ja sitten tavallaan sitten se, no, mitä se on viitattukin, niin parantaminen on ikään kuin jää, jää omiin käsiin. Ja toki, mutta että se myös on omissa tavallaan, että sulla on valtaa siihen loftahan, että että hei, sitä. Tässä on sulle talo joka mätänee, mutta tota, ihan voit rauhassa kuule korjata, että ei tarvitse pyytää lupaa. jatkan kielikuvien väärinkäyttä ja ilmoitan, että nyt suljemme avoimen haavamme tässä vikasietotilan loppuosiossa. Panu Rätty, mä olen kuullut huhuja, että sulla olisi joku semmoinen open source vinkki tällä kertaa. Pyrin täällä todistamaan äskeistä argumenttini oikeiksi. Suostelen ohjelmaa nimeltä Skim. Se on mäkkein tehty tämmöinen avoimen lähdekoodin PDF-lukija. Huomattavasti parempi kuin se mäkkien oletuksen oleva esikatselu. Et täällä pystyy niinku tekemään muistiinpanoja sivustoihin, tekemään kirjanmerkkejä, korostamaan ja alleviivaamaan tätä PDF-tekstiä. Siinä on koko ruututilaa ja siihen voi lisätä ympyröitä ja laatikoita ja muistiinpanoja ja kaikkea tarpeellista. Et toimi paljon paremmin kuin Mac OSn oma lukija. Ja sitten siinä on muutenkin tämmöisiä hyviä puolia, että se tieteen tekijä oli esimerkiksi integroituu Bibdeski, joka on tämmöinen viitetietokanta ja paljon paljon tyylikkäitä intuitiivisia ominaisuuksia ja ei pienintäkään säätämisen tarvetta, Kari. Eli se keksit yhden, sä keksit yhden esimerkin Kari? ja olet nyt ihan varma siitä, että se todistaa, että sä oot oikeassa. Tämä on niin kuin jäävuoren huippu. Tämä on niin kuin yksi vain se. Että... Eli seuraavaksi Titanic törmää siihen, me kuollaan Tämä on Jotenkin, musta open source hankkeita on jotenkin satoja tuhansia, että tämä on yksi niistä. Mun valitukseni taas ei liity mitenkään tämän jakson aiheeseen, koska välillä mun mielestä pitää vapautua tämmöisistä rajoituksista. Sen sijaan siis mä törmäsin yksi päivä semmoisen tilanteeseen, että mä olin liian tyhmä käyttääkseni ovikelloa, koska mm. <laughs> olin menossa vierailulle paikka, jossa ollut aikaisemmin käynyt, sitten siinä tota, toimistolle siis vähän aikaa siinä ensin revin ovesta ja no ovi on kiinni ja ei näy ketään sisällä. Tuossa on ovikello, jossa lukee, oli vähän silleen niin kuin dymoteipillä vedetty siihen firmojen nimi että sitten katsoin, että okei, keskimmäisenä niistä on se, mihin mä oon menossa, painan siitä mitään ei tapahdu. Siinä näkyy myös, oli niin ovikamerat, siinä oli kaiut ovikamera. Sitten siinä silleen ajattelin, että no se varmaan siis toimi se ovikello, mutta niin kuin, se ei vaan signaloi sitä mulle mitenkään. Ja sitten yritin jotenkin pitää perusilmeen kameran edessä ja olla näyttämättä typerältä. Ja juttelin silleen ääneen, että he, he olisi se aika hauska, jos en osaisi edes zoomeria tässä käyttää. Että mitä ei tapahtunut, niin painoin uudestaan ja edelleenkään ei mitään tapahdu Mietin, että onko tässä painike jossain muualla. Niin kuin, että onko noin teipit tuossa tavallaan eri paikassa kuin mistä pitää painaa ja sitten testasin semmoista, että otin hanskan pois ja painoin, niin silloin se toimi. Se no, jumalauta, se oli kosketusnäyttö summeri. No, <tosilut> niin en mä tiedä, ehkä siinä olisi se idea, että siihen pystyi ohjelmoimaan siihen yhteen tauluun niin monta eri virtuaalipainiketta, mutta siis, olen kohdannut ovisummerin, jota en osannut käyttää. En ihan täysin suostu ottamaan tätä kyllä omalle kontolle niin <tosilut> nyt tätä ongelmaa. Että aika pitkälle ollaan menty, kun teknologia on siinä pisteessä, että ei osaa soittaa summerin. Kari Haakana, pikkulinut visersivät että et osaa lukea, joten sen haluat suositella kuunneltavaa. Kyllä, kuten kaikki tämän podcastin kuulijat, minäkään en osaa, osa lukea, joten joudun hankkimaan tietoni yksistään ääni keinoin välitty informaation avulla. Suosittelen BBCin aiemmin tänä vuonna tekemää podcast-sarjaa nimeltä 50 Things That Made the Modern Economy. Eli tämmöinen 50-osainen podcast-sarja, talouden kehityksestä tai siitä, että miten, miten talous on kehittynyt, mitkä asiat siihen on vaikuttaneet. Ja, ja tämä on mun mielestä hauskasti tehty, ne valinnat, joita siellä on, ei ole kaikkein itsestäänselvimpiä. Esimerkiksi se, että miten tietotekniikka on vaikuttanut talouteen ja, ja talouden kehitykseen on tietysti moninaiset, mutta esimerkiksi tässä sarjassa käytetään esimerkkinä tai esimerkki tietotekniikasta tai tietoteknisestä asiasta, joka on vaikuttanut talouteen, on nimenomaan kääntäjä, siis compiler. Ja itse asiassa sekin on vielä tavallaan vain keino päästä puhumaan sellaisesta hieman unohdetusta tietotekniikan uran uurteesta kuin Grace Hopper, joka siis on, on, Grace Hopper onkaan vieläkin elossa muistaakseni. En ole ihan varma. Näin että, että ei ole. Voin tarkistaa kännykästä, ää... Ää, sillä välin, kun sinä nolaat sinne itse asiassa. Tuota, mutta Grace Hopper joka tapauksessa siis äh, oikeastaan kehitti softan ja raudan eron, kehitti kobol ohjelmointikielen ja, ja siis kääntäjän, ja on, on sitä paitsi ensimmäinen ihminen, joka todistetusti siis kirjallisessa muodossa on käyttänyt käsitettä bugi silloin, kun puhutaan tietokoneesta, koska hän puhui ihan fyysisestä oliosta. Ötökästä. Niin, ötökästä, joka, joka siis oli mennyt tietokoneen sisään, ja, ja sen takia tietokone ei toiminut, koska siellä oli oikeasti ötökkä. Grace Hopperista siis lisätietoa BBCin mainiossa podcast-sarjassa 50 Things That Made the Modern Economy. Ja onko Grace Hopper elossa? Grace Hopper kuoli vuonna 1992. No melkein hän on elossa. <coughs> Muist... Niin on se johtu varmaan siitä, että sitä muistettiin juuri aiemmin tänä vuonna jossakin Google Doodlessa. Totta. Aivan, siitä olisi 25 vuotta, niin, niin. Se olisi sopiva semmoinen. Joo, kyllä. Mutta nyt kun olemme saaneet tämänkin aiheen todella tyydyttävästi ja sivistyneesti ihan tälleen herrasmiesmäisen argumentaation keinoin paketoitua, eikä Minemme... tästä enää ikinä puhuta. Nämä mustelmat sitten Paikataan tuossa Kävelin, No niin, en, en kävellyt avoimen lähdekoodin oveen. Ovelle. Ei vaan siis sidoin kengännauhun niin avoimella lähdekoodilla ja sitten ne yhtäkkiä hävisi kesken kaiken. Mutta siis se mitä olin sanonut, sorry, ei saa lyödä enää tälle vyön alle. Tässä vaiheessa tosi epäreilua. Halusin vain sanoa, että kiitos kuuntelemista rakas kuulija. Jos haluat ottaa meihin yhteyttä, niin Panu, mitä pitää tehdä? Laita meille sähköpostia osoitteella vikasietotila.yle.fi. Twitterissä meidät tavoittaa hashtagilla vikasietotila ja Meillä voi laittaa myös kommentteja meidän teksteihin, joita on löytyy Ylen saitilta. Osoitteesta yle.fi kautta vikasijoitotila. Entä Kari, pitäisikö meidän pakottaa kaikki kuulijat värväämään yksi uusi vikasijoitotila kuule? Siis perustaa vikasijoitotila pyramidihuijaus. Kyllä. Arvoisa kuulija, mikäli et välittömästi tämän jälkeen pakota yhtä ystävääsi kuuntelemaan ja tilaamaan vikasijoitotilaa, lähetämme yhdelle viattomalla ihmiselle avoimen lähdekoodin ohjelman. Sinä olet vastuussa siitä, että ihmiset eivät saa avoimen lähdekoodin ohjelmia. Käännytä kaverisi nyt. Vielä ehdit vaikuttaa, mutta kohta on myöhäistä. Kohta on myöhäistä. Lähtee täältä CD-tä pahaa aavistamattomille ihmisille, jotka sitten yhtäkkiä ovat tunkaamassa. No, siellä on ja tämä ihan kohta rupeaa toimimaan ja sitten mun tehokkuus räjähtää nousuun. Olen jo melkein mäpännyt kaikki oikotiet tänne emaksi. Ihan välillä vaan äkkösestä tuleekin se, jotain lokin siitä, mutta periaatteessa homma tulee toimii. Sivalluksia. No loppua kohti vähän pitää kampata. Joten eipä sitten muuta kuin kerrotaan vaan, että tämä tunnusmusiikki tässä on Juha Jaakkolan ja Juha on myös tämän koko ajan äänituotteen vikasitotilan puolesta. Kiitoksia ja seuraavaan kertaan. Moi moi. Moi.